Masters-viikko huipentuu tänään. Kisa on erittäin tiukka, joten otetaanpas pieni kalluppi, että kenelle se vihreä takki tänä vuonna oikein puetaankaan. Ai kuka voittaa Mastersin? Cam Youngin eilinen -7 oli niin vahva, että se ylläpitää tota vauhtia. Cam Young voittaa, tulos -14, joten siihen väliin pimento cheese haukku, etelän kaviaaria, käykää tsekkaa resepti, se on mun Instagramissa. Silvi, kyllähän se niin on, että Mastersin voittaa Justin Rose. Wow, mikä huukki. Mun veikkaus Mastersin voittajaksi on Cam Young, koska pikkuperustelulla Rory avasi eilen oven, tarjosi mahdollisuuden Cam Youngin nousevassa käydässä. Kyllä mä sanon, että Rory pukee vihreän takin Cam Youngin päälle sunnuntain päätteeksi. On osoittanut, että osaa olla aika tulinen puttaaja ja kova peluri kovissa paikoissa. Vielä ei ole sitä majoria voittanut, mutta nyt on hänen vuoro. Eka kierroksen vaikeuksien jälkeen siellä on eräs kaveri ollut aika kovassa lyönnissä ja pikakierrokselle varmaan nuo lipunpaikatkin tulee vaikeutua, niin pitkälyöntisyystä on varmasti hyötyä, että pääsee vähän pienempää kepukkaa sinne kakkosella lyömään sisään ja Cameron Young on täällä veikkausvoittajaksi, että aika monen suonenveto siellä saa jollakin muilla tulla, että tänne herra pystyy lyömään. Saa nähdä. Ja -15 voittotulos. Niin. Tämä oikeastaan perustu mihinkään muuhun kuin siihen, että mä haluaisin, että Justin Rose tai Shane Lowry voittaa. Otetaan hihasta. Shane Lowry voittaa, voittotulos -16. Ensi yönä tullaan näkemään uusinta Justin Rose ja Shane Lowryn välillä ja Justin Rose vielä toisella uusintareijällä. Koska tää on viimeinen mahdollisuus Justin Roselle, näin mä uskon. Oma veikkaus on, että kyllä se Rory eilisestä vaikeasta päivästä huolimatta sissuuntuu ja pukee takin itse itselleen. Mitenhän se muuten menee, jos itse voittaa? Pitääkö se vaan itsellään? Joku tietää, Mikko Iloinen varmaan tietäisi tämänkin, mutta hei! Mastersia ootellessa käykää katsoa, meillä on tullut uusi video. Siellä meikäläinen seikkailee Thaimaan lämmössä jälleen kerran. Yritän biitata kentän, jossa muun muassa Tiger Woods on lähtenyt pokaalikourassa kämpille, eli Blue Canyon. Nauttikaa siitä, nauttikaa Mastersista. Meiltä tulee jatkossakin videoita lähes jatkuvasti. Minä puhutaan nyt tosi kauan, niin lopettakaa tämän videon katsominen ja menkää tonne katsoo sitä Thaimaa videota. Ja sitten Masters.